Tarviiko siihen ihan äänirautaa? Mm-hmm. Joo, ihan... sieltä se aina otetaan. No niin, onko se, miltäs tämä maahisluokan kase, Kakumäen nyt sitten näyttää? Tämä on kesän suurin yksilö. Maahiset on näitä yli 8-senttisiä, 3¼ tuumasia. Tämä on jo sen sortin tuote, että tälle pitää laulaa valkosipulifarmarin tango. Joo. Mutta mikä tuota, sulla tulee mieleen, mikä yhdysvaltain osavaltio sulle tulee tästä mieleen ja mikä bändi? No bändi on kyllä tota... ZZ Top. Kimi oli jo loving. Da-da-da-da-di-di, niinkö? Kyllä. Kimi oli jo loving. Kyllä. Se on karkeaa partaa. Kyllä. Kyllä, kyllä. Mulla oli joskus melkein tommonen. Mm-hmm. No joo, mut siitä on aikaa. Tuskin koskaan tulee enää. Kakumäe. Vähän semmonen erikoinen kaveri, ettei oikein... Kyllä se marmoripurppura on, ilman muuta on marmoripurppura, mutta tuota... Tää on sit semmonen näyttelyyksilö. Ja tuota... En laita maahan. Näistä on huonoja kokemuksia näistä isoista kynsistä, että tossa on muutama... Muutama sitten pienempi puolet tästä, niin en mä laita maahan. Ja tän saa joku kiltti frendi sitten joululahjaksi. Lahjaksi olette saaneet, lahjaksi myöskin antakaa.